Tänään tutustutaan Ora Hertta kaksirattaisiin. Tämä on meidän suosituin ratasmalli taaperoille, isommille lapsille ja myös tosi suosittu valinta esimerkiksi päiväkoteihin. Nämä rattaat on suunniteltu Suomessa suomalaisiin olosuhteisiin. Näissä on huippujousutus ja isommat renkaat, joten tämä menee maastossa kuin maastossa. Kankaat on Ökotex-sertifioidut ja nämä on täysin kemikaalittomat. Kuomusta löytyy tällainen kurkistusaukko. Ja lisäksi täältä vetoketjun takaa tulee sitten lisäosa kuomua. Ja sitten vielä pidennys täältä aurinkolipan muodossa, eli tästä istuinosasta saadaan todella suojaisa. Istuinkorkeutta on mukavasti, joten tähän menee isompikin lapsi hyvin. Selkänojasta löytyy portaaton säätö. Ja tämä menee täysin makuasentoon, eli sopii pienemmällekin lapselle ja antaa mukavan paikan nukkua päiväunia. Jalkatuki on säädettävissä ja tässä on myös mukava tuki lapsen jaloille. Värivaihtoehtoina on puuhiili, tää sammale vihreä, musta ja uutena on tulossa hiekka eli peike. Runkojousitus on tosi joustava, mikä tekee kyydistä mukavaa sekä lapselle että työntäjälle. Renkaiksi on saatavilla ilmakumirenkaita tai umpikumirenkaita. Oran suositus on ilmakumirenkaat. Lisäksi tätä mallia on saatavilla kääntyvillä renkailla tai kiinteillä. Kääntyvät renkaat on helppo lukita, mikä helpottaa kulkua esimerkiksi lumihangessa. Tavarakoriin mahtuu kaikki tärkeä ja sen painoraja on 5 kg. Pöissä on mukavat pehmusteet ja tämä on suunniteltu niin, että etenkin isompien lasten kanssa tätä voi käyttää ihan tällä pelkällä lantiovyöllä. Kasaus tapahtuu näppärästi. Eli täältä sivulla olevista vivuista vedetään, vapautetaan runko, avataan täältä turvalukko ja taitetaan vaan kasaan. Sitten työntöaisan voi kääntää tästä, koska tuohon suuntaan. Herttoihin on saatavilla kattava valikoima lisävarusteita, muun muassa tämä jalkapeite. Sitten löytyy mukitelinettä ja sade- ja hyönteissuojaa. Kaikki kangasosat on irrotettavissa ja ne on konepestäviä. Ne voi pestä 40 asteessa ja meiltä saa ohjeet.